Moi! Me teemme taas yhteisen Pitkästä aikaa yhteisvideon. Yes. Ja meidän yhteiselle kanavalle. Honey chocolate balls. Ja meidän videon aihe on... Kummankaa. Ai vittu, tää huuat mun kova. Ole hyvä. No aloitetaanko ihan suorilta tuo? Kummankaa Antti Tuisku vai Jari Sillanpää? Antti Tuisku. Hitsi, tää on kyllä itse asiassa tosi vaikee. Kumpikin on ihania. Koska Antti on peto, niin... No mä oon nähnyt Anttin livenä, niin mäkin Minäkin vastaan oon Antti nähnyt Tuiskun. Siitä on niin kauan. Kannattaa käydä katsomaan mun kanavalta se video, keikkavideo. Onko sulla enempää? Ei, paitsi Instassa. No, otetaan se. Tomi Juntzen vai Tuomas Holopainen? Miksi te laitatte tuolla ambioissa? Tomi Juntzen vai Tuomas Holopainen? Valopäinen. Tuomas Holopainen. Sama. Kyllä. Niin vähän aikaa kuunnella tarkemmin. Mut Holopainen, Joo. se on hyvä Nightwishissä. Oh. Se. Sitten. Sanni vastaan Kisu. Mä sanon Kisun, koska silloin kun se tuli niin kun julkisuuteen, niin mä ostin sen ekan levyyn ja olen kuunnellut hänen kaikki biisit ja tiedän sanat ulkoa ja olen nähnyt livenäkin ja haluaisin nähdä uudestaankin. Mä vastaan Sanni. Mm. Mä en oo oikein ikinä tykännyt Kisusta. Mä tykkään. Se sama nainen on ihan hyvä, mutta muut... Siellä tulee yksi. Kummankaan kysymys, jos tämä nyt tulee perille. Eli Laura Voutilainen vai Laura Närhi? Minä sanon Laura Närhi. Olen kuunnellut hänen biisejä kanssa. Joo, mäkin sanon Laura Närhi. Mm. Laura Närhi! On. Sitten mennään Instagramin puolelle. Mulla ei tullut paljon mitään. Mä en ala enää tähän. Ja mie lopetan. Mulla on aika paljon täällä. Mut Hensku laittoi mulle, että Saku Koivu vai Mikko Koivu. Saku Koivu. Vai toi Mikko Koivu edes on? Se on Saku Koivun veli ja pelaa jääkiekkoa. Kumpikin on pelannut jääkiekkoa. No mä otan tuon sitten. Tai pelaa edelleenkin, ainakin toi Mikko Koivu. No mä otan ainakin sitten Mikko Koivu, en mä halua samaa ottaa. Se on hyvän näköinen. Pitää kookottaa. No onko muita? Ei. No sitten täältä. Otan sen lopuksi ton Miksun. Juu. Timo Soini vai Sauli Niinistö? Minä tietenkin otan presidentin. Minäkin. Pääsis sinne Pääsis juhliin ja... niin, limusiinilla paikasta toiseen ja Mm. se ostais kaikkea mulle ja uusia vaatteita. Tästä tulee kilpailu. Ja sitten veis mut syömään semmosen ihaniin ravintoloihin ja... Luet sä toi. Nicki Minaj vai mikä? Kim Kim Kardashian. Niin. Terhi osaa lukea. Mä tykkään Nicki Minaj. Mä tykkään Kimistä, se on semmonen tumma ja tulinen. Mä tykkään... Mä tiedä, onko sillä enää tumma tiuksta. Mutta ainakin yleensä on. Mä tykkään sen biiseistä, niin Sä siksi tykkäät Minionsista pyllystä. Se Niin, on. kun sillä on iso pylly. Niin. Kun shake. No niin, nyt Ai, kavala. Henry Saari vai Danny? Mä sanon Henry Saari, se on hyvä pornotähti. Niin kuin se on pornota. Mm. Odottakaa. Pitää mennä Googleen. Oliko se toinen vaihto Danny? Mm. No, kumpi? Mä mietin nyt kun... Ootakaa hetki. Näytä. Toisaalta mä en ehkä haluaisi olla sellaisen pornotähden kanssa, koska... Kuitenkin haluais. No mä otan sit saman, kun tää Danny ei oikein, se on vähän liian tommonen
Se on jo ryppyinen minuun. Onhan se Saarikin. Niin, mutta sille on niin paljon ryppyjä. No se on pysynyt kiinteänä, kun se on harrastanut sitä. Mä en tiedä minkälaiset hampaat tällä on. Oota tässä. Oota. Ei oo hyvä. En tykkää. Mennäänkö seuraava? Olli Lindholm vai Pate Mustajärvi? Olli. Pate Mustajärvi. Mä en tiedä mitään syytä, mutta jotenkin se vaan Olli ja ne on Porista ja Mustajärvet on Tampereelta. Tampereen Mustaa miehiä. makkara. Isak Elliot vai Robin? Robin. Robin. Se on mun mielestä Se on paljon vaan paremman näköinen. Se esiintyy paljon niinku Niin se paremmin luontevasti ja aidosti kyllä, ja se on kyllä. aito ja se ei yritä liikaa. Nyt on hyvä. Johanna Tukiainen vai Mervi Tapola? Hei! Onko pakko vastata kumpaakaan? Mervi Tapola. Mä en halua vastata. Oota. Katsotaan vielä Googlesta Johanna Tukiainen. Minä en vaan. Se on ollut joskus kaunis mun mielestä. Silloin joskus ihan Niin sillä nuorena. nuorena, mutta siis... Ei Mervi Tapola. Blondit on aina niin vitun yök. No mä otan tuksun sitten. Oufo. Minä otan tuksun. Kestää siinä ehkä vaan päivä sen seuraa. Voi olla hyvin mahdollista. Sitten Frederik vai Matti Nykänen? Frederik tietenkin. Sama. Mä tykätään näköistä näin vanhemmista miehistä. Vanhat miehet on niin Samuli Edelman vai Kari Edelman. Hietalahti? Edelman. Kyllä mäkin sanon Edelmani. Edelman, koska. Daniel Radcliffe mikä ja Tom Cruise. Mä en tiedä minkä näköinen toi Daniel on. Tom Cruise. Mäkin vastaan sen. Entäs Henry Harjusola vai Teemu Sumel? Ketä ne on? Etkö sä tiedä? En. Mitä? Sanoppa uudelleen. Henry Harjusola ja Teemu Sumel, ketkä meikkaa. Vittu se on pihalla. En mä tiedä tuon nimeä, mutta kyllä mä tiedän, jos on se pitkähiuksinen ja sillä on aina ne pitkät. Joo, se on se Tiedän. Henry. Joo, kyllä mä sitä, mutta Ja en mä Sumel on toi sit sen kaveri, kuka on näkynyt myös sen videoilla. kyllä mä semmonen mutta Britney en mä sen Spears. nimeä oo tiennyt. Mut Niin, kumpi? kun mä oon kattonut vaan Janne Naakan videota, kun se on ollut niissä. Mut Henry Harjusola. Nyt sinä. Tuon samaan. Donald Trump vai Martti Ahtisaari? Martti Ahtisaari. Sama. Se on ollut mun aikaan presidenttinä. Kyllä, sama. Puljujärvi vai Aho? Aho. En tiedä miksi vastaan, mutta... Aho ehkä mullakin. Jare vai Ville Kalle? Mä sanon Ville Kalle. Mitä mä katsoin ton Hetki. sen vain elämää, niin se oli ihana siinä ja muutenkin. Semmonen tuli se oikee Ville Kalle esiin siinä. Odota. Niin se. Nää ihan katson. Kyllä mä ton Jareen. Niin se oikeempi Niin, ja pitempi. tuo. Kyllä. Ja mä otin sen Ville Kalle. Mikael Gabriel vai Uniikki? Arvaa minkä mä otan. Mä otan Uniikki. Arvaa minkä mä. No. Mikael Gabriel. Mä en... Olen aina tykännyt siitä. Sitten täällä on niinku Sanni vai Eveliin? Eveliina. Sanni. Eveliina. Sitten Andy McCoy vai Michael Monroe? Hanoraksen tiedätkö? Tiedän nimen, mutta en mä niin... Mä sanon Michael Monroe. Sanon samaan. Paul Walker vai Vin Diesel?
Paul Walker tietenkin, Joo, sama. kuka on haudassa tai siis Niin tiedän. Mm. Riku Nieminen vai Aku Hirvinen? Riku Niemi. Kyllä, sama. Se munamies on aina niin söpö. Ja muutenkin se on paljon paremman Tuleeko näköinen. niitä nyt lisää? Ei. Jorma Uotinen vai Teuvo Lomaan? Mä sanon Teuvo Lomaan. Mikä se eka oli? Jorma Uotinen. No, Anna mä kakkoseen! mä otan sen kun kakkosen. Siinä oli tässä ainakin mitä me ollaan saatu näin. Tykkäät? No niin. Kummankaan olisi mieluummin? Channing Tatum En tiedä kuka on. vai Zac Efron? Miksi sä tiedät jo valmiiksi? Zac Efron on aina mun sydämessä. Kuka se on? Ai Zac Efron. Niin. Näyttelijä. Mä en osaa sanoa kumpaakaan. Oota. Mä tiedän, sä sanoit kerran, että Zac Efron ei ole sun tyyppinen. Mun jalkapuut. Ai perkele. No on se, jos minkään näköinen se toinen sitten on se. En tiedä. No ehkä mäkin sit valitsen tuon nyt väliaikaisesti. Ja sitten oli vielä... Oho. No niin. Kummankaan olisi mieluummin? Heikki Paasosen vai Jaajo Linnanmaan kanssa? Heikki Paasonen! Se on niin ihanan Mä oon pienenä oli sille. hauska. Aina kun se tuli Idolsissakin että juonti, niin mä olin Sitten kun aina... se oli, missä se ohjelmassa se oli, en muista missä. On Mut se silti ollut vaikka meiksi, missä. halleluja. Eikä Missä? pysytä. Joo, mutta tässä oli kaikki meidän. Niin, kiitos kaikille teille, jotka oikeasti laittoi näitä. Kyllä. Minä melkein kirosin mun snapissa. Törkölö. Saatana. Mutta nähdään taas joskus. Pistäkää nyt tähän videon alle uusi blogiehdotus tai joku. Niin, mitä haluatte nähdä, mitä me tehdään Mitä me yhdessä. tehdään yhdessä tänne. Yhdessä näin käymme aina rinnakkain. Ti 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 ti. Bye. Bye bye.